passan pallon Karilta Marsulle. Matsi pari, lähen parilta Harjulle. Morjesta. Tervetuloa tänne Maku- ja Matsista-osion pariin. Tämän viikon erikoisolueena meillä on Weihenstephaner-niminen Hefeweissbier. Vuonna 1040 perustettu Bayerische Staatsbrauerei ja Weihenstephaner on maailman ensimmäinen olutpanimo ja tämä Hefeweissbier kyseisen panimon ykköstuote. Hefe tarkoittaa hiivaa ja Weisse taas vehnää. Hefeet ovat vaaleita suodattamattomia vehnäoluita. Tyypillistä näissä on banaaninen aromi ja virkistävän raikas maku tekeekin siitä lähes täydellisen kesäjuhlan. Prosentteja kyseisessä alueessa on 5,4 ja tuote löytyy meidän valikoimista hintaan 8€. Ei muuta kuin tervetuloa maistamaan, jonka jälkeen voit kommentoida kommenttikenttään, miltä olut sinun mielestäsi maistuu.